se meni, koska istutaan nätisti loppuun. No, täällä on sieltä aika pidättyväinen. Oi, kato, oi. Aika hyvä oli. Niin, ja sit sä voit sen omaisen. Taapeli. Itse saa. Käy vaan kyykky, tutkitte yhtenä koiran kanssa. Siilittelet koiraa selän päältä, yletyt. Otat vaikka hian siitä käteen ja esität koiralle. Ja sitten tänne. Ja sitten uudestaan varpaat haalari ja hipoinen sitten ohitte koira menee mitä haluaa. Ja sitten vähän meni perään. Laitetaan sinne hurmalla. Joo, yllättävän vähän haukku. Tänne! Vai? Pysähdys siihen. Askel eteenpäin. Ota vaan ne askel vielä eteenpäin. Käypä vielä kerran kääntää siellä reunassa ja tuu sitten tänne päin.
noin ja sitten tänne. Ja siihen seis. Ja tänne päin. Rohkeuspuolelta tulee vähän sitä tasotusta, että tommoset hyökkivät hahmot ei ole ollenkaan kiva eikä oikein kyllä ne hyökkivät ihmisetkään. Toki tietysti tuossa seinässä rupeaa näkyy jo sitten se, että vaikka se nyt on aika matala temperamentti, niin kyllä ne rupeaa jo näkyy sekin, että vähän on tapahtunut liikaa pahaa, että pystyisi ihan tekee sillä lailla kuin mitä alkutestistä. Että rupeaa jäämään niin sanotusti mukaan nuo kokemukset. Mutta nyt näyttää jo siltä, että pahempi on unohtunut, että kaikki on ihan jees, että saisiko tässä jotain tehdä, jos tuijottaisi silmiin. No niin, eli pykälä kerrallaan on toimintakyky pieni. Et kyllähän se kaikkiin aina vähän hanttiin laittaa, mutta niin kuin sanottu, niin toi kelkka on paha. Täytyy vetää puolen matkaa hyvin hiljaa, että pysyy niin sanotusti vielä äijäparka kasassa. Ja sama juttu oikeastaan noissa hyökkäyksissä, että puolustushyökkäys menee pitkälti sillä, että se kyselee sulta, että saisiko tulla tehdä jotain ja purkaa ristiriitaansa siihen pieneen päksyttämiseen, mutta ei sieltä sitä aggressioa saada esille. Ja sit seinässä tosiaan rupeaa olemaan sen verran helmokuormaa, ettei se lähde pikemminkin sulkee mua pois, että kääntää selkänsä kattoo vaan, että jos sen katso sinne päin, niin ei se tulekaan. Mut sitten taas jos mennään tuohon pimeeseen, missä ei tapahdu mitään pahaa, niin siellähän se sitten kyllä pystyy mennä hepsyttelemään eteenpäin ja löytääkin sut sieltä loppujen lopuksi, kun ensin vähän hakee reittiä joka nurkan kautta. Ei tarvitse varsinaisia apuja siellä, mutta tosiaan yhteisarvosana pieni. Terävyys hyppee, koira ei osoita lainkaan terävyyttä, eli sitä, että lähteekö se polttaa itseänsä seinässä, ei lähde. Puolustushalu -1 haluton. Siinä on pikkusen oireita hetken aikaa, mutta se katsoo sua silmiä ja toteaa, että ei tähän tarvitse sen enempää. Voinpa mennä selän taakse piiloon. Taisteluhalu 2P kohtuullisen pieni. Taistelee sitten mielellään, kun saa oman delunsa, mutta näistä muista niin se on vähän semmonen ja tämmönen, että kyllä se siitä tykkää ja tosiaan omansa kanssa niin varmaan on ihan hyväkin palkka, mutta saadakseen vähän enemmän, niin siinä tuossa niin sanottua määrätietoisuutta. Noudakäinen 1P hermostuneen pyrkimyksen, että just tosiaan näkyy siinä, että rupeaa vähän kerääntyä se kuorma, ettei enää suoriudu ihan sillä tasolla kuin mitä se oli tullessa. Temperamentti +2 kohtuullisen vilkas, se tulee melkein väkisikin jo noilla kilometreillä, että ei tarvitse ihan joka asiaa hyökätä kiinni. Ja sitten se, mikä niin myöskin kääntää temperamenttia, on se, että kun se sulkee pois, että se kääntää mielellään sen takapuolelle sille pahalle ja yrittää unohtaa. +1 hieman pehmeä, ei mitään sen ihmeempää, vähän tekee mutkaa sekä halarilla että tynnyrillä ja näkyy vähän pimeässä, näkyy vähän hyökkäyksissä, että jotain pahaa ja tarvitsisi kovasti pistää hanttiin, niin mieluummin tekee sen mutkaa. Luokse päästävä aavistuksen pidättyväinen, joo, niin kuin sanottu, niin ei se hakeudu kontaktiin, ei se sitä myöskään väistä. Et sen kanssa pärjää sinänsä ihan mukavasti, mutta näkyy kuitenkin hiukan. Laukaus kokematon, pikkusen säpsähtää, mutta sitten kun se viimeinen laukaus tulee, niin sille ei enää tarvitse oikeastaan mitään isompaa reaktioa antaa. Ja siitä saa sitten 108 pistettä.